Terve. Minun ajatteluni kaiken A ja Ö, kaiken ydin on sananvapaus. Jos käytän, vaadin itselleni täydellistä sananvapautta, minä vaadin sitä myös sinulle. Minä olen täydellisen sananvapauden kaveri. Voin käsi Raamatulla, käsi lakikirjan päällä vannoa tahdon koko maailmaan täydellisen sanan vapauden. Ihmisen ei pidä pitää mitään sisällään, etenkään vuositolkulla, saati koko elämänsä, sen takia, että hän pelkää sanoa, mitä hän todella ajattelee maailmasta, kaikesta. Meidän ihmisten on siedettävä toisten mielipiteitä, vaikka itsemme mielestä vain meidän sanat ovat totta, totuus. Toiset puhuvat väärin, valehtelevat, eivät puhu totta. Niin kauan kuin tämän aatelman pidämme voimassa, niin kauan syntyy sotia, kuolemia, verta, itsemurhia sanan vapauden puuttumisen takia. Meidän ei pidä pahoittaa omaa pientä mieltämme, jos joku toinen sanoo meidän pienen mielemme vastaisen sanan lauseen. Tämä on ihmisen heikkoutta. Ihminen on heikko, jos hän ei kestä toisten ihmisten mielipiteitä. Jos ihminen pitää sisällään patoa itsensä, hänellä on pato suunsa edessä. Onko tämä sinun mielestäsi ihmisen elämää? Ei se ole. Sinun mielestäsi sinulle. Mutta sinun pitää ajatella tätä toista henkilöä, joka on sinun kasvot vasten kasvoja. Teillä molemmilla on oikeus pitää oma uskontonne, omat mielipiteenne, omat ajatuksenne, mutta teidän on sanottava ääneen kaikki rehellisesti. Meidät ihmiset pitää kaikki kasvattaa uudestaan. Pienestä syli kapaloikäisestä vauvasta lähtien. Periaatteessa me nykyinen sukupolvi olemme menetetty, kadotettu ihmiskunta. En tiedä, kuka sitten meidän jälkipolviamme pystyy kasvattamaan ihmisiksi, jotka suvaitsevat muitakin kuin itseänsä.
Tämä on ikuisuus filosofinen kysymys. Me emme valitettavasti pysty tätä ratkomaan. En tiedä, mikä tähän auttaa. Onko ainut pelastus, ihminen kuolee sukupuuttoon? Sitten tämä maapallo on puhdas. Puhdas, puhdas todellakin. Suurin lika, mikä täällä maapallon päällä on, on tämmöinen istuva veltto kaveri. Tai seisova, kävelevä, makaava ihminen. Yksinkertaisesti ihminen on suurin syyllinen koko maailman ongelmiin. Tämä on täysin 100-prosenttinen totuus. Tämä video ei auta parantamaan meidän ihmisten käyttäytymistä, mutta minulla lienee sananvapaus. Sanoin oman mielipiteeni tästä nykyisestä menosta. Meidän kaikkien on syytä tutkia itseämme peilin edessä. Näky ei taatusti, jos rehellinen olet ja katsot peilikuvaasi. Sinua hymyiltä. Näin tämän näen ihmisen. Sinut, minut.